Sukupolvien kortteli. Tämä ainutlaatuinen kaupunki-innovaatio on syntynyt vastaamaan eri-ikäisten ihmisten taitoihin ja tarpeisiin sekä tuomaan monisukupolvista yhteisöllisyyttä kaupunkiasumiseen. Kortteli tarjoaa asukkailleen mahdollisuuden aktiiviseen yhdessä tekemiseen. Sukupolvien kortteli on ihmisen kokoinen ja ideaali kohtaamisiin. Sen yhteiset tilat ja reitit altistavat sosiaalisuudelle ja uudistavat kerrostaloasumista. Yhteisiä tiloja keskittämällä niistä on saatu monipuolisempia. Koko korttelissa on yhteensä 262 asuntoa ja kaikenikäisiä asukkaita on noin 400. Kaupunki-innovaationa Sukupolvien kortteli on simppeli. Asut yksin tai kaksin, 3. huone korttelissa, 4. kaupungilla. Tämän kaupunki-innovaation kehittämiseen tarvittiin aikaa yli 6 vuotta, Aalto-yliopiston tutkimusta, ARAn kehittämisrahoitusta, 3 motivoitunutta rakennuttajaa, tontti Helsingin kaupungilta, aktiivisia käyttäjiä ja ennen kaikkea luovaa ja innostunutta porukkaa. Konseptin tavoitteet vietiin suunnitelmiin, sieltä rakentamiseen ja nyt korttelin valmistuttua ihmisten arkeen ja elämään. Tuotiin asukkaiden omia näkökulmia tällaisessa yhteisöllisessä asumisessa ja on paljon yhteisiä avonaisia tiloja. Iloiset ja aktiiviset ihmiset tekee yhteisöstä toimivan ja kivan ja viihtyisän. Tämä yhteisöllisyys ei ole pakottamista, vaan jokainen vapaaehtoisesti osallistuu siihen. Ei tarvitse olla yksin. Ei tarvitse olla yksin, niin. Korttelin 3 rakennusta on yhdistetty sisäkadulla. Asuminen on rauhoitettu kerroksiin ja yhteinen tekeminen on keskitetty asukastilaan ja monitoimitiloihin kuten pesulaan, kuntosalille ja stagelle. Korttelitoimikunta ja korttelivalmentaja innostavat asukkaita yhteisiin tapahtumiin ja aktiviteetteihin. Asuntosäätiön missio on hyvä koti kaikille ja tämä kortteli sopii erittäin hyvin siihen. Sukupolvien korttelissa seinät ja sisällöt suunniteltiin samaaikaisesti ja tämä muutti asumisen tuotteesta palveluksi. Hienoa, että Helsingin kaupunki on mahdollistanut opiskelijoille kortteliasumisen eri-ikäisten kanssa Jatkasaaressa. Sukupolvien kortteli on kyläyhteisön paluu kaupunkiin.